Mitä se oikein teki sitten, että se sai ne bännit? Siis sano pari kertaa sitä jätkää kehitysvammaiseksi ja jotain kirjallisia samaa. Se toinen ei saanut mitään. Kuka ne antoi ne bännit? Antitsero. Kuka vittu se on? Ihan vittun tällä jätkä. Näinkö sä vittu, mä pistisin suorat sanat saatana haukuista koko ajan, mulla se ei oo nyt sanonut mitään. Tai sille ei mua kiinnostakaan vittu, vaikka se antais. Sama juttu kun Mä oon ikinä kuullutkaan tolla. Niin no, Citrus antoi mulle kans samanlai bändit joskus. Mä sanoin, yksi jätkä häiritsi LRää, niin mä huusin silleen, että mitä vittua sä teet vittu vammainen mikki, niin mä sain viikon bändit. Sitä menee vähän yli vittu. Onks Schoolboy laittaa jo foorumeille viestiä? Ei se varmaan laita edes. Ei saatana, se muutenkin niinku pisti nimekseen jonkun vittu Antitsero vittu räkis saatana ja sit se ei onnistu. Ja sit se vittu. Sitten jääks Alienikin sai viikon bändit. Arvo mistä? No. Laittoi jotain, et kuka vittu on näin menkkainen admin. Sitten se sai viikon bändit, admin disrespect. Mä en kyllä ymmärrä miten mä en saanut mitään kun mä huusin niin vittu, ei tuli vittun paha hötti chattiin sinne niin se ei se pistänyt musta mitään. Joka viikonloppu joko sieltä ei Schoolboy saa bändit. No ei oikeesti, en mä saa oikein. Viimeksi mä sain bändit tosta vitu nimenvaihdosta. Niin, Meni jos oli siitä. ihan automaan. Niin, vittu et vitutti. Just kun oli tullut pelaamaan niin. 2 tunnin bänniksi.